Morjesta YouTube ja mun kanavan tilaajat. Nyt on tämmönen video, että mä esittelen semmosen bändin kuin Pyöveli, suomalaista thrash metallia, UK thrash metallia. Pyöveliltä levyt, kaikki mitä mä omistan. Mä nyt vedän ne vähän järjestyksessä. Eli ensimmäinen on, onkohan tämä nyt sitten, kumpikaan painossa nyt sitten oli näistä. Tämä eka levy mulla on kahten eri painoksena, se on toinen painos on se on CDR-versio, se on alkuperäinen, ja toinen on sitten Witches Brewin. Joo, se on tämä, on siis se ihan alkuperäinen versio, että päärystä voit nähdä sen siinä. Ei ole mitään Witches Brewia lue. Ja tämä on tosiaan raakaa suoraviivasta thrash-paahtoa. Ja tässä on Witches Brew-versio. Näkyyköhän tämä teille sieltä. Pitäisi lukea Witches Brew. V-Brew 017 siinä lukee. Ja ei tarvitse sen enempää niistä. Sitten on toka-levy. Otettu vähän Sodomiin In the Sign of Evil -henkistä kantta. Matkittu vähän. Kyllä on kans hyvä. Ja näissä on siis soundit. Näistä on niinku samat soundit kuin Creatorin Pleasure to Kill-levyllä. Eli se on se Tomi-soundi sellainen näissä kaikissa levyissä. On aika hyvin keksinyt. Aika matka 80-luvulle siis. Todellakin. Ja sitten on Pyövelin viimeisin, eli Still Underground. On todellakin samaa paahtoa. Ei ole yhtään muuttanut linjansa Pyöveli. Ei pätkän vertaa. Eli samanlaista paahtoa on niin kuin ekasta levystä tähän levyyn asti. Ja parhaiksi biiseiksi mä kyllä sanoisin, että The Hangman on mun suosikki, joka on jostain syystä myös hitain biisi bändiltä. Ja tuo on sellaista säksätystä, kuulkaas, että siinä kyllä todellakaan ei kaikkien korville se ei sovi. Eli te voitte käydä kuuntelemassa YouTubesta The Hangman -biisin Pyöveliltä. Mä voin pistää sen tuon descriptioniin, eli kuvaukseen alas. Ja pistänkö mä sitten linkin vielä kommenttikenttäänkin, pinned kommentin, että varmasti näkyy sitten paremmin sen. Ja Pyöveli on Pyövelin Timo, joka on siis se laulaja-kitaristi. Se on mun mä oon sille jutellut ja mä oon ostanut itse suoraan häneltä nuo kaikki levyt. Ja mulla on siis Pyövelin paitakin löytyy, pinssi löytyy ja hihamerkki löytyy, joka ei ole näissä liiveissä kiinni, koska nämä on heviliivit. Jos teitä kiinnostaa heviliivien esittelyvideo, niin mä voin joskus tehdä sellaisen, mutta en mä usko, että teitä kiinnostaa niin paljon se hevi. Jos teitä hevi kiinnostaa, niin pistäkää vaikka yksityisviestiä. Mä tiedän, että te varamiestä nyt ainakin kiinnostaa jonkin verran hevi. En tiedä, minkä ihmeen takia sua kiinnostaa te varamies hevi. Kuunteleks sä heviä sitten oikeasti? Jos kuuntelet, niin kommentoi tähän alhaalle jotain ja kerro jotain, mitä hevilevyä sulla on, kauanko sä oot kuunnellut heviä ja näin poispäin. Niin voidaan juttua jatkaa vaikka yksityisviestillä sitten. Mä voin antaa sulle hyviä vinkkiä, mitä hevilevyä kannattaa hommata ja mistä. Ja mitä bändejä mä suosittelen tällaista. No niin, tässä nyt oli tällainen matka, aikamatka 80-luvulla. Pyöveli sen on tehnyt Suomessa. Ensimmäisen thrash metal, UK thrash metal -bändinä Suomessa tehnyt mun mielestä. Ja erittäin hyvin toimii, jos tykkää Creatorin Pleasure to Kill -kamasta esimerkiksi, niin kyllä mä suosittelisin ostamaan kunnon rososta soundia. Ja minä olen My Thrash Life, tämä on mun kanava, niin mä saan tehdä täällä ihan mitä mua huvittaa, puhua mitä huvittaa. Nyt ei kyllä ole K18 videota tällä kertaa. Eli jos kiinnostaa tämmönen juttu, mitä mä teen, niin pistä tilausnappia, kuulkaa pohjaan. 200 tilaajan spessua, tässä odotellahan kovasti. Nyt olisi joku 180, että vielä 20 tilaajaa, niin saadaan spessu. Ai, spessu tuloa, kuulkaa. Pistäkää yläpeukut ylös videolle ja jakakaa linkkejä. Eli jakakaa näitä videoita niin paljon kuin sielu sietää, että saadaan se 200 tilaajaa näin aluksi. Ja katsotaan sitten uusi pessun paikkaa, mikä sitten tulisi. Mutta minä menen jotain muuta tekemään tässä, eli se on morjesta.